Naiset väittävät usein, että on eräs asia, jota emme voi luoda itsellemme. Miehinen, turvallinen koti, johon voimme laskeutua työpäivän jälkeen. Huolenpitoa on usein nähty vain taloudellisena elättämisenä, ja se onkin yksi tapa, jolla mies voi tukea. Mutta tänä päivänä monet meistä naisista tienaamme itse omat rahamme. Emme siis oikeastaan tarvitse miehen rahaa. On toki mukavaa saada taloudellista tukea, mutta pystyn ansaitsemaan omani. Se, mitä todella tarvitsen, on henkinen turva. Haluan tuntea, että olet minun tiimissäni, että seisot vierelläni ja omistaudut meille. Se on todellista huolenpitoa. Vaikka olen itsenäinen nainen ja huolehdin omasta taloudestani, mieheni voi silti tarjota minulle jotain korvaamatonta, turvan tunteen ja emotionaalisen tuen. Jos mies ei pysty siihen, en näe parisuhteissa niin suurta merkitystä elämässäni. Mutta silloin, kun hän pystyy, minulla on koti hänessä. Se on paikka, jossa voin laskea suojani ja olla haavoittuva, ja se on äärimmäisen arvokasta. Mieheni tarjoaa ikään kuin isän ja äidin kaltaisen tunnesuojan. Ihmissuhteet kaatuvat usein siihen, että mies ei ymmärrä vaimonsa tunteita, ja että naiset eivät aina tajua, kuinka paljon miehet tarvitsevat fyysistä intiimiyttä.